Kysyt siis emättimen aukon tiukkuudesta. Mä kyllä kannustaisin, että käy juttelemassa lääkärin kanssa, joko ihan sun oman terveyskeskuslääkärin kanssa tai gynekologin kanssa, jonka vastaanotolle pääset esimerkiksi yksityisen lääkäriaseman kautta. Sen takia, että asiasta on ilmeisimmin sinulle haittaa ja vaivaa ja olet siitä huolissasi. Emättimen aukon rakennehan on hyvin yksilöllinen, niin kuin kaikki muutkin meidän kehon osat. Se tiukkuus voi johtua esimerkiksi immenkalvon rakenteesta, jos olet tosi nuori tyttö, nuori nainen, se saattaa selittää. Mutta voi olla, että kyse on myös lantionpohjan lihasten tiukkuudesta. Ne lantionpohjan lihakset on vähän niin kuin tässä mun nyrkissä olevat lihakset, että jos ne on hyvin tiukat, jännittyneet, niin on ihan ymmärrettävää, että ne on aika vaikeaa sormea työntää sisään. Mutta näitä lihaksia pystyy opettelemaan rennommaksi, niitä pystyy rentouttaa tietyllä tavalla, ihan tietoisesti, esimerkiksi rauhallisesti hengittäen ja omaan kehoon sitä kautta paremmin tutustuen, jolloin sitten se emättimen aukkokin rentoutuu ja esimerkiksi kuukupin tai tamponin käyttö helpottuu. Mutta koska nyt en voi tietää, että kummasta asiasta on kyse vai onko kyse jostain ihan muusta, niin varmaan lääkärin luona käyminen olisi ihan paikallaan ja mahdollisesti gynekologisen tutkimuksen tekeminen. Siinä asia selviää ja saat sitten lääkäriltä neuvot, miten pääset asian kanssa eteenpäin.